Terve. Jasper. Terve. No, tässä on tossa paperit ja apaimet. Kiitos. Tää on me oltu asunto ja tapainen. Kiitos. Yes, kiitos, se on sama. Olikaan tää niin siisti kuin tuo muista. Ei helvetti, täällä on vielä tuplasti siisti, niin kyllä näin tilaa vielä. Kakospenkillä. Oot sä nyt vielä miettiä jotain paikkaa tai kasvien pesässä? Tässä keittiö, niin... No, eikö se ois tässä ihan hyvä? Olisiko sinne makuuhuoneeseen? Joo, niin mäkin vähän. Joo. Käydä sitä vähän enemmän silleen niin kuin varovasti. Noin, se on hyvä. Eikö se oo kyllä ihan tajuttoman makeet näissä? On. Tää on aivan upea. Ylitti ihan kaikki odotukset. Käydäänkö sun kerran muuttoleikki tuolta? Joo. Vihamiesten hautajaisia ja ystävien häitä. Satainen viikonpäivä, etten todellakaan yhtään älykästä ajatusta itsestäni pystyn yhtään. Koitan hyväksyä. Tästä mun on lähtee sitten. Kyllä. Arvaas minä. No. Haluatko sen avaimen? Joo. Kiitos. Moi! Voinko mä otin jauhaa sun? Joo. Mä etin esimiehen konttoria. Se on tonne päin. Menet tosta oikealle ja käännyt sit sinne, niin käy toinen päässä huomenna 15. Pitääkö ihan samaa mieltä? No, mulla on vielä 15 minsa aikaa. Se olisi tarkoitus sulle kahvit ihan nopeasti. Sä voit ihan varmasti tarviin vielä sen. Se olisi kivaa. Joo, terve. Jasper. Milla? Kiva tavata. Vai työhaastattelu tulossa? Joo. Ole hyvä. Kiitos. Mä oon oikeesti tosi onnellinen. Munkin on hyvä olla. Mä rakastan sua. Ei vitsi, tää kahvi uudessa asunnossa maistuu tosi hyvältä. Aha. Mä muuten mietin, että mitä jos hankittais tonne meidän makuuhuoneeseen sellainen iso punainen karvamatto? Joo. Joo. Ja sit kun mä en tykkää näistä meidän vanhoista verhoista, niin mä mietin, että me voitais hankkia sellaiset pitkät, mustat. Joo. Ja sit Just se sopisi tosi hyvin ton meidän huonekastin kanssa. Aha, okei. Selvä. Ja sit mä mietin, että me voitais ostaa piirivehka. Just, selvä. Voit sä uskoa tätä? Menikäs meni ihan viimään Sille 3-1. Okei. Surkea. Ja sit tuu kattoo. Joo. Mä mietin, että me voitais hommata uusi keittiönpöytä. Joo. Myytäis tää vanha pois ja sit voitais ostaa sellainen musta tänne näin. Ja sit Just. tänne punaiset pitkät verhot. Niin sit kato, tää keittiö ja toi makuuhuone, niinku, ne sopis yhteen, ne ois vähän niinku vastakohdat. Okei. Joo. Just. Mihin sä muuten haluat sun tietokoneen? Joo. Mihin sä haluat? Mikä? Sun tietokone. Se on mun tietokone, että mä kyllä keksin sitä jotain jossain vaiheessa. Aina sä oot kiinnostunut tästä sisustammishommasta, niin sua ei varmaan haittaa, että sieltä tänne mennään ihan niinku pariksi tunniksi itseksi tekee näitä sisustushommia. Kai se on sulle ok. Me ei se Markin kanssa missään, jos meidän viikalla, että ei varmaan haittaa. Vai haittaa? Me sovittiin Markin kanssa Fedingon mukaan. Lahteen mennään missään. Mä en näistä jätkää ikinä aikaa. Mä saan sulle ihan ok, että sä et tänne ihan niinku tunniksi pariksi. Käy hakee kaljaa katsoa, sit Markin kanssa puhutaan vastaan. Niin se on varmaan ihan jees. Sä et oo ensinnäkään kertonut tästä muuta aiheesta. Ei se nyt vaan tullut puheella edes missään. Et mä nähnyt mitään sitä, mistä pitäisi aiemmin sanoa. No, sä sit siivoot ja tiskaat. Mä siivoin ja ratiskaan. Eiks mä nyt ole vähän epäreilua sunkin mielestä jo?
niin. Kyllä kaikkeen kypärästä mies voi suostua. Okei, tässä on diili. Mä menen tänään Markunkaan pisselle. Vastineeksi minä siivoan, jalat iskaan ja saat sen kissaan sen. Mun elää mun omaa vitun elämää! No ive persettä sitten, saatana! Sä et koskaan ollut hyvä sängyssäkään. Mä en edes tiennyt, oliko se siellä! Ei vitun Lotta, sä oot kyllä niin vitun halpa. Ja mulla on niin vitun helppo nähdä, minkä eikö työtty aiemminkin. Kuka vittu haluu saada tämmösen takertuvan paskiaisen kanssa? No ei vittu kukaan! Lussi äites. Tää oli niin helvetin iso virhe muuttaa sun kanssa yhteen! Ja se oli ihan vitun iso virhe, et synnyt tähän vitun maailmaan! Mä vihaan sua! Mä vihaan sua enemmän! Tapa itse! Vitun Lotta! Mitä se teki? Se oli taas siellä baarissa. Taas? Siis, mä en oikein jaksais enää. Mä en tiedä. Ja... Mun täytyy lopettaa. Jutellaan myöhemmin. Moi. Moro. Moi. Kenikäs kanssa sä oikein juttelit? Pauliina. Jaha. Vai Pauliina. Kulta. No, Mitä mietit? tässä vähän vaan chattailee mitään kummempaa. Okei. Muistaaksä, kun sä lupasit mulle sen kissan? Kyllä vissiin ohi mennä jotain taisin mainita. No. Mä mietin, että haluaisinko sä tänään katsella mukaan niitä tässä, kun... Siis mä oon itse kyllä kattonut jo. Ei, sori, tänään ei ole hyvä päivä. Joku muu kerta, mutta ei tänään. Mitä sä teet? Onko sulla jotain salattavaa? Mitä sä oot vaan mulla mukaan olisi?
vastata siihen ja voitaakin jollakin tasolla parisuhteeseen. Eikö näin? Siis että se ei välttämättä menisi siitä. Otetaanko ihan yksinkertainen asia, että mulla on tämmöinen sanakin täällä kuin aika pieni asia voi niinku hoitaa sitä parisuhdetta ostamalla vaikka huomioimalla toista, muistamalla toista. Se ei mene vaan musta parisuhdessa siitä, että on niin mietitään itse asiassa ottaa se tuolla. Niin kuin ymmärrätkin. Nyt mulla olisi tässä yksi tehtävä. Idea, ottakaa tosta toi ensin toi. Ottakaa kynä ja tää paperi. Ei tarvitse kirjoittaa sen kummemmin, mutta on vähän yksi paperi ja yksi kynä. Idea tässä olisi se, että nyt on sanottu moneen kertaan parisuuden, niin miettisitte hetken aikaa itse mikä teidän mielestä on semmoisen, olette parisuhteessa tai ei, mikä parisuhteessa on, olisi suurin piirtein 10 semmoista asiaa, saa olla 20, semmoista asiaa, mitkä on ehdottomasti oltava siinä mukana. Mitä on ehdottomasti jotenkin mietittävä ja otettava huomioon sen parisuhteessa. Väitän, että se ei mene omalla paikalla. Mistä 10 parisuhteessa kuuluu tämmöisen, on niin kuin tuolla toimivaan, hyvään seurustelun kautta parisuhteessa. Mitkä 10-20 asiaa teistä kuuluu? Ei. Eli mitä, ehkä toi eka, jos otetaan, niin eka on josta mielestäni oleellinen. Mutta mitä muuta siihen kuuluu? Kuudes setti tässä näin, eli 150 Fantasiat kuulee. Se on just kirjastolla, että se liittyy tämmöisiin unelmiin. Fantasiat kuulee. Niin voi olla ja aika nopeita. Pitääkö olla yhteisiä kanssa unelmia? Sitten sitä tehdään, mitä on aika paljon. Hyvä, jos olette sitä mieltä, että kasvattaa tästä tuhansia. Joo, kyllä. Mitä tarkoittaa? Miksi on hyvä väline? Kunnon emäntä, kun puhutaan. Pitää aika menee kuin pärssin arvostaa takaisin. Onko vaan teet toiselta, että piettää kaiken vapaa? Okei. Mä sanokaa jotain vielä, mitä Riita? Mitä se? Miten hyötyy? Kumman ongelma tää yleensä on? Mä en ole tiedä. Sä et ole. No se on siinä. Kummalla tää palvelu? Mut sinne vaan, niitä vaan tulee. Tulee erimielisyksiä. Yleensä Tää tulee sama mieltä, että pyörii. Tai joku se ei kuulu paltelasta. Eikä tämmönen, se semmoinen laadukku puhuttaminen välttämättä. Se kuitenkin. Ei ymmärrä sitä. Okei, otetaan lisää. Seuraava. Mikä heittäkää jo? Mikä kuuluu? Huumorintaju. Huumorintaju. Siinäkin No, keskustelut mitä olet mieltä? siitä, mikä on joku sanonut, että ei kai sitä Onko se voi toimiva? päättää. Ja ehkä vielä se, että jos se on sama tyyppinen, se on naudetaan samoin. Okei, seuraava. Kertaan. Mitä kuuluu parisuhteelle? Joku sanoo, että se nostaa se. Sitä ei varmaan se riittää. Se on vaan sitä, että on toiselle rehellinen. Totta. Okei. Toimii silleen. Parisuhde ei tarvitse Kestää joku päivävallo. Seuraava. Otetaan vaan mitä teet. Sano Saito. Mä kysyn, mitä se on. Hyvästä mieltä. Parisuhde ei tarvitse ruokaa. Ja tiedättekö välillä siitä vaan tarvii jonkun muun, jos itsellä ei ole. Mutta ehkä mieluummin joku vähän läheisempi ja joku random, joka saa sit palkkaa. Se ei saa rahaa siitä, että se kiutuu. Suoraan kirjasta luettu asioita. Joo, mutta siinä sekin ei ole siis sitä, toi on ehkä enemmänkin sitä, että sä pääset keskustelemaan sun muijaskaan niistä asioista sillä lailla, että siinä on kolmas tyyppi, ettei se mene sellaiseksi syyttelyksi ja niin sillä lailla, että se antaa näkökulmaa se, kuka siinä niinku on terapeuttina vai minä nyt onkaan. Että se, ettei se mene siihen tappeluksi muuta. Sitten jos se on kaveri tai joku läheinen, joka tavallaan setvii, niin yleensä se on jommankumman puolella. Se siinä on vaikea löytää tyyppi, joka on ihan puolella. Sitten kun se on ulkopuolinen, joka ei tunne teitä aikaisemmin, se on puolueinen siinä tilanteessa. Sehän on valinta, mutta ei sitä haittaa. En ehkä nyt ajattele, että ensimmäisenä lähdetään menkään parisuhteen. Ehkä se on sitten, jos ollaan jonkun verran vuosia yhdessä ja sitten niitä ongelmia.
Se huolto sitten yhdessä keskustelu on ehkä sitä alkuhuoltoa ja se yhdessä vielä. Täällä tavaksi pettänyt tai sellaisia, niin kyllä mä oon itse sitä mieltä, että kummankin pitää olla sitä yksityisyyttä puuttua. Et se, että pitää luottamus kuitenkin sen verran löytyy, että kerrot niin, että toinen on laittanut, ettei se pitää todistella näyttämällä. Niin, että riittää se sama. Teillä on yksi yhteinen kasassa kaikki ne asiat, jotka on äskeisestä esityksestä mielessä. Kaikki sellaiset tunteet, jotka on äskeisestä esityksestä mielessä. Sitten joku teistä lukee ne, mitä olette sinne valinnut. Inho, ilo, kateus, hämmästys,